No niin, nyt on taas se ilta, nyt on taas hyvä aika taas alkaa jatkaa taas tätä tämän katselemista. Onhan tää hyvä, että on tämmönen mahdollisuus, että voi tällaisia lainailla, mutta sitten taas on sellaisia juntteja, jotka ei osaa käsitellä noita nauhoja. Se oli siihen VHS-aikaan. Se alkoi. Ihmiset, jotka halusivat katsella hyviä ohjelmia, niin sitten taas niitä harvitti taas, kun taas jotkut idiootit, juntit, ei osannut käsitellä nauhoja, niin oli vetänyt sitten VHS-kasetin nauhan ruttuun. Ja se oli taas viottunut se nauha, niin sitten oli kiva toisten katsella sitä, kun räpisee nauha ja kuva on suttuneen. Ja kuva on sellainen huonolaatuinen, kun haluaa sitä hyvää ohjelmaa katsoa, kun ei viitti ostaa itselleen. Ja sitten jos löytyy jostakin, missä voi vuokrata tommosen hyvän videon, niin sitten taas harmittaa, kun joku on rutannut sen ihan mutkalle sitten, niin näitä tällaisia on. Ja tossakin, kun tästäkin toimii, tämä ensimmäinen levy toimii loistavasti, ei pätkinyt yhtään, mutta sitten kun toisen levy alkaa kattoon, niin se alkaa pätkiä jo toisen jakson kohdalla, toisen levyn, oliko se nyt kuudes jakso, alkoi pätkiin. Ja kun tässäkin on tämmöinen, että käsittelee varovasti korvaus, hinta 40, mutta ei ihmiset osaa käsitellä varovasti. Onko joku taas, onko tää pahasti naarmutettu pinta? Ei tarvi olla kuin pieni naarmukin tässä levyssä, niin ei tässä oikein ole mitään naarmuja. Ei oikein hirveästi ole naarmuja, mutta joku tässä nyt on, ettei toiminut. Joskus niissä saattaa olla naarmuja. Niin lähden sitten katselemaan, että muistakaa nyt, jos lainaatte leffoja, niin käsitelkää varovasti, ettei sitä tarvitse toisten harvitella, että kun se naarmuttuu. Pienikin naarmu siellä saa olla, niin se sitten menee. Ei tässä mulla sen ihmeempää, että oli mukavaa oli pyöräillä, mukavaa oli käydä siellä poliisimuseolla, laitettiin videoa, kuvaa, nyt oli kunnolla kuvattu poliisimuseo, että ei tarvitse sitten ihmetellä, että mitään en kuvannut. Niin nyt se on sitten melkein koko poliisimuseo kuvattu sen, mitä siellä oli, niin kaikki vedettiin videolle ja kuvia rätkin. Aika mukavasti tulettuu kuvia. Ja tämmöstä, että tässä on mukavasti on mennyt mennyt tää päivä mukavasti ja jos tää ei sitten jostain syystä, jos tää loppu ei toimi, niin meikäläinen kattoo Van Dammelta kaksoisisku. Sitä mä ajattelin sitten katsoa, jos ei sitten toi Oos, eli kylmärinki toimi, niin katsellaan sitten kaksoisisku. Niin ei mulla sen kummempaa, että hyvää niin kun lauantai kohta yötä, niin meikäläinen ottaa tosta kohta vissyä ja tommosta, niin menee mukavasti. Ja sitten tossa justi hetkisten pistin Facebookissa vaan, että millä pamputetaan. Puupampulla, kumipampulla vai ratsupiiskalla. Ja tossa kun kävin suihkussa, niin mua tuli vaan laulu mieleen, mikä lähtee. Mä en tiedä, millä sävelellä se vetäisi. Lähtisikö se sillä, että se lähtee sillä hienosti ensin kitaraa ja musiikkia. Passo tulee, näitä tulee ja rumpuja ja lähtee soittamaan, bändi soittaa ja sitten yhtäkkiä tulee laulaja siihen ja huutaa mikki, että vetää sillä hienosti, että ratsu sillä, että mä nauroin ja lauloin sitä kappaletta tai pienen alun siitä, kun mä en keksi muuta siihen vielä, että se lähti sillä hienosti, että ratsupiiskalla lyön selkään. Niin siitä se lähtee, niin ratsupiiskalla lyön selkään. Sitten se jatketaan, että kumipamppua kannikkaan. Jotenkin mä en keksi muuta, mutta tälläin se lähti, että ratsupiiskalla lyön selkään. Sitten siitä vähän musiikkia ja muuta, mutta mä en muista. Muuta mä en oikein keksi siihen. Sitten keksikää te sanoja lisää, että ensiksi alku lähtee. Ratsupiiskalla lyön selkään. Sitten siitä se lähtee. Sitten jotain muuta.
Sillain sillä ei tässä sen kummempaa, että semmoinen mä keksin tossa just hetki sitten jo. Tää viikonloppu on ollut ihan mukava ja taas on mennyt mukavasti tossa ja tällaista. Ja ei meillä sitten sen kummempaa, ainakaan mulla sen kummempaa tässä ollut, että katsotaan mitä se sunnuntai tuo tullessaan ja pyöräillään taas ja tollasta. Ja tossa mä justin noita, käydään nyt vielä kerran katsomassa, mä näytän teille nopeasti ne. Et kyllä voin sanoa tässä tähän loppuun vielä, että kyllä nää, kyllä nää tän fillarin ja tää kellokin ihan lapsellinen. Tää on niin lapsellinen kuin voi olla tää kello. Mun on vanha, toisessa fillarissa paljon parempi. Tää on niin lelu kuin olla ja osa. Mä en tiedä miksi se tekee näin paskaa. Ja sitten nämä. Nääkin on tällaista. En tiedä onko tämän muovilaadun tekeminen, maksaako tähän paljon. Yleensä ne pitäisi olla metalliset nämä näin, mutta on kyllä. Voin sanoa kyllä, että onpas kyllä semmoset noin lokarit, että huhhuh, ja vielä kerran huhhuh. Kylläpä se on sellaiset lokarit, että voin sanoa, että kyllä on taas säästetty mukavasti niin tuossa materiaalilaadussa. Tehdään paskaa, mutta halvalla. Miksi pitää tämmöistä muovipaskaa? Ja tääkin vääntyy tänne taakse. Tää oli vääntynyt tänne taakse, kun mä sitä katsoin. Nytkin se on. Kattokaa nyt. Nyt kun mä väännän sitä näin, niin se on vääntynyt tollain. Se ei ole suorassa. Nyt se pitää vääntää suoraan. Noin. Nyt se vääntyy suoraan takaisin. Noin. Voin sanoa, että kyllä on. Ei, en tiedä, onko mistään kotoisin lokarit, mutta noilla nyt mennään noilla lokareilla. Voin sanoa, että kyllä on aika paskat lokarit. Että huhhuh. Ja vielä kerran huhhuh. Tämmöstä. Ei saksalaiset osaa tehdä yhtään mitään, mutta jos tehtäis kunnolliset, niin ne maksaa ja ne olis hyvät. Niin ja sit kun joutui pulttia sahaan tosta rautasahan terällä tosta poikki pulttia. Laittaa se toinen, mutta tää yksi meni tänne ihan mukavasti toi. Pitkä meni tänne mukavasti. Tämmöset lokarit. On aika lapselliset lokarit. Mä annan arvosanaks 1/5. Enempää ei tuu. Ja pyörä saa 5/5. Ja tää saatanan kilikello saa 0/5. Ihan paska. Siinä voi heittää vesilintua pelkästään. Semmossa tällä kertaa, että se on niin. En mä lähestä nyt kilkattaa nyt, mutta kyllä se on niin paska, voisi jossain videolla kilkauttaa. Kilkauttaa, kuinka paska se on, mutta tällainen tällä kertaa ei mulla sen kummempaa. Tämmöstä kuuluu meikäläisellä, hyvin on mennyt meikäläisellä ja oli mukava pyöräillä ja VT:kin tykkäs pyöräillä ja tämmöstä. Niin mennyt, päivä on mennyt ihan loistavasti. Yes. Juu, sitten mä pistin ton. Varmaan näitte, että toi on nyt tuolla. Mutta täytyy sitten vähän siirtää sitä alemmas, kun mä nostan satulaa. Ehkä vähän nostetaan satulaa ehkä muutaman ylemmäs pikkusen tässä fillarissa. Ehkä vois vähän nostaa satulaa ylemmäs, niin sit se on jees. Sit tää fillari on ajoa vaan. Sit vaan kovaa ajoa tälläkin fillarilla. En tiedä kuka jonne siellä veti mopolla, mutta ei ihan niin tämmöstä. Hei, muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Oikein hyvää lauantai-yötä ja yötä teille kaikille. Näin. Joo, nyt ei muuta kuin vissyä naamariin ja leffamariin. Näin se ilta etenee mukavasti. Näin. Kuviin on hyvä sanoa, että ei muuta kuin ratsupiiskalla lyön selkään.